Soap rype. Näin. Mitä vittu, mistä? Tuolta, what? Target 10 o'clock. What? Mitä vittu? Mistä? Täältä asti, joo. Saippua, sä oot nyt paska kapteeni. Sun pitäis tappaa väkeä, eikä antaa nyt päästä ohi. Ei näe ketään. Kousee. Voi vitun saippua. Näe. Okei, nyt ei oo ylhäällä ketään. Let's go. No shit, son. Mä saan se termalin, näkö niin. Se on vakiona päällä. Hopp. Coast. Nyt voi pysty ampumaan, kun tää rekyyli. Ai saatana. Aha. Nää on vaan, I don't give a fuck. Totta kai soapki on vaan. Tai räjähtiks tässä joku? En tunne kipua. Niille, jotka ei kahemmin kodia pelannut, niin tämä on siis thermal scope. Täällä näkee savun läpi, nyt tökkäs. Kuten huomaatte, tämä siis niinku näkee savun läpi. Dörppi dörppi. Shit. Au. Vittu, sattuu. I can't say shit. Sieltä tulee lössiä kuin purakalla. Nattia makkaraa. Sori. Joo, oikeasti se on ammut vahingossa omaani. Nyt se vaan. Varo vähän mihin ammut. Eikä tunne mitään kipu. Se vaan, oh sori. Joo, ei mitään. Sitä sattu. Rekyyli.exe. Come on. Okei, mä menen coastinkaan nyt. Shup! Hop. Boom. Ouu, se oli lähellä. Sieltä, sieltä. Muualta. Ei. Oho! Se on... Joo. Onks täällä Intelia ja muut? Intelin prossu, jos löytyis, niin se on mukava. Alright, nyt me vissiin lähdetään Gulagiin pelastamaan Prisoner 627. Soapa, jätämme saippaa! No ei oo paikka. Yhtäkkiä vaihdat snipua, pers. Mistä mä sään sen? Hei! Coast! Ei! Saippuja ja sinne. Aha, nyt jo porukkaa ryntäis. Saippua.
Oo! Oh, luoti osuton! Mitä? Mä en tiedä. Cool. Mä en tiedä, että se luoti niinku... Että ne on jaksanut tehdä jopa tolle, että se niinku... Näkyy toi läsähys, että se osuu tonne. Nice. Nice. Pelataanko me nyt vielä siirrytäänkö me nyt Ramiresin puikkoihin vai pelataanko me vielä Torakalla? Muistaaks niitä siirtää suoraan Torakan puikko? Ei. Jatketaan vielä. Targetin, Trakin, Garrick, Toraka, Sanderson, Oldrix. Okei, elikkä me siis jatketaan vielä Torakalla. Ja mennään pelastaa Prisoner 627. Mennään me Kulagiin. Tää on ihan hauska tehtävä. Hieno triangeli, Hermanni. Okei. Terve! Ketä siellä on? En näe. Saanko missä aseen käyttöön? Mä en tiedä kuuluuks mun äänet kuinka hyvin, koska tää uusi headset ei vissiin tykkää tosta frapsista kauhemmin. En oo varmaan ainakin kuule miperalt sen verran. Yeah, let's go, the gulag, day 5. Torakalla pelataan tässä 1-4-1. 40 miles each of shit. Siellä räjähti. Alright, let's snipe. Oh, nyt on kyllä niin masinima vittu. Akkurasi varmaan 2. Hop. Down. Down. No lisää. Mitä ne tekee? Ette koske. Wow. Sinne meni ne hostailit. Apua. Shit! Okay, let's land. Just follow Captain McTavish into the gulag. Elikkä Captain McTavish eli saippua. Captain Soap McTavish. Let's show. Netphone! Neiku netphone, okei, okay, sorry. Mä oon katso mikä nettipuhelin ton tyypin nimi. Neptune, okei, okay, joo. Oo, oh, collateral. Keep and coming. Mitä vittu? Hop. Ogre. Shrek. What are you doing here? Shrek, sun pitäis olla MC:ssä. Take it backissä. Siis just sanoo Ogre. Okei, niin hän siis puhuttelee näitä noille nimille, mitä he on. Nice. Koko ajan löytää uusia juttuja tästä pelistä. Oh, no dope. Mistä mun pitää käyttää? What? Häh? Nope, dope. Mikä tänne juttelee näillehän? Neptune. Ogre. Shrek! Sun pitää olla tekkit päkissä eikä täällä. Mitä sä täältit? Olen kuskin. Nope, nope!
Nope, nope. Shut the fuck. Fuck. No. Ruski. Power. Kolme kuuskit. Oh. Neptune. Rody. Niin Coast jäi tänne vissiin muistakseni. Eiku what? Tossa. Coast häkkää jonkun tietokonetta. Hop. Haamu availee vääriä ovia. Ihan oikeen oven se kyllä avaisi niinku jos... Kun se olis muutenkin pitänyt avata jossain vaiheessa. Riot Shield Faggotti! Lalala. Mikä? Troijalainen! Neptune. Minulla on Riot Shieldi! Itse asiassa tehdään näin. Hop. Hop. Mayhem! Open the door, Coast. Naatti! Nää, tässä nyt kiva fuck. Okay, let's go! Press A to bash, no shit son. Mä en näe mitään, noni. Fuck you. Kaikki kolee yhdestä, niinku kuolee, kun vähän tönäsee tällaisella. Kovaa muovia son. Alright, let's go. Mä oon jo täällä ennen sua. Saippua, mitä sä teet? Okei, missä on Coast? Mitä täältä tulee? Cherub ja Pieces. Palasia! Vittu, nää nimet on niin mahtavat. Palasia. Yhdessä oli kersantti herneitä, nyt on palasia. Cherub. Se on vittu jotain ihan omaa kieltä ja saatan. Night vision! Night vision! Night vision, moraa. Your night vision, tää häiritsee, mä nää! Mä oon kuollu. Roach is down! Night vision! Yo, Naatti! Boom, bitch. Wow, miten te selvisitte? Naatti! Kuka man down?
Kuka tippu? Tippuko piisestä? Palaset, tippuikohan? Hän meni aivan palasiksi. Ai saatana, flashi. Onko se palaset, joka tippuu? Taisi olla. Hän meni ihan vaan palasiksi. Missä videossa? Ettei nyt nää vittuakaan, mutta siinä. Siinä on palaset. What? Shit! Yay. General Shepardi, lammas. Paimen. Hop. Cherub. Twister. Okei. Coast on jossain päin pitää. Cherub tippu! Raketti tulee tilalle. Näin. No venäläiset parkouraa. Se on mun homma. Torakka parkouraa. Niin. Alright. Voltti! Moi. Se ei ole lähelläkään tai mitä. No! Noop doop. Twister vittuu siihen. Noop doop. Noop doop. Shit, nigga. Mitä vittua? Kato man down. Kuka tippu nytte? Mitä vittua, mistä? Mitä helvettiä? Ei näkynyt mitään, kun kaikki on punaista. Natti. Angel, kuka vittu nyt on Angel? Rooster, kukko! Mitä sä täällä teet? Angel siinä, enkeli. Enkeli ja kukko tuli paikalle korvaamaan, kun joku tippu. Vai tippuko raketti ja Twister molemmat? Nyt tippu show. Vittu. Keskiyö! No, nää nimet aivan mahtavia. Sorry. No, sinne meni keskiyö.